Huhhuh. 25,000 tilaajaa täynnä. Kiitos kaikille ihan sikana. Mä viime videossa kysyin, että saadaanko tähän video täyteen. Ja me saatiin. Saadaanko me heti putkeen 26K? Jos et oo tilannut tai laittanut kelloa päälle, niin tee molemmat tosta alhaalta. Plus, mulla on yksi salaisuus, jonka mä haluan kertoa teille. Ootteks valmiit? Kyllä te ootte. Okei, eli me ollaan kuvattu nyt 16 videota. Ja joka ikisessä videossa mulla on ollut tää paita päällä. Ja me päätettiin, että sit kun tulee yksi kommentti, joka huomaa, että mulla on jokaisessa videossa ollut sama paita, niin sit me käytetään jotain muut paitaa. Ja nyt tuli. Mutta jos sä haluat vaikuttaa siihen, että mulla on taas ensi videossa valkoinen paita, eikä tällainen keltainen huppari, niin kommentoi tohon alas vaikka valkoinen tai T-paita. Jotain tällaista vastaavaa. Niin, mä sit alan taas käyttää tätä valkoista T-paitaa, mutta tää video mennään tällä paidalla. Mä oon Jesse. Mä valitsen joka viikko YouTuben trendaavista videoista kolme aihetta, joista te, just te, voitte joka maanantai-aamu tän kanavan yhteisövälilehdellä äänestää aiheen mun seuraavalle videolle. Joten muista maanantain äänestää. Tällä viikolla te äänestitte aiheeksi maailman oudoimmat hotellit. Alkuviikosta Suomen trendaavin video oli Roni Backin Korea Vlog, jossa Roni vietti yön kapselihotellissa. Nämä kapselihotellit on siis alun perin japanilaisia nukkumiskoppeja, jotka on niin käteviä ja edullisia, että ne on levinnyt ympäri maailmaa. Ilmeisesti nämä on ollut erityisesti Japanissa suosittuja bisnesmiesten keskuudessa. Nämä kapselihotellit on kuitenkin vain jäävuoren huippu. Tällä videolla mä esittelen sulle mun mielestä maailman oudoimmat hotellikonseptit. Vuonna 2018 turistit teki 1,8 miljardia ulkomaanmatkaa. Se ei tietenkään tarkoita, että melkein 2 miljardia ihmistä matkusti ulkomaille, vaan usein samat ihmiset käy monta kertaa vuodessa matkoilla. Turismi onkin biljoonaluokan bisnestä, ja se kasvaa koko ajan. Vielä vuonna 1990 ulkomaanmatkoja tehtiin vain noin 435 miljoonaa. Tähän kasvuun on vaikuttanut halvat lennot ja totta kai internet. Enää ei tarvii mennä buukkaa hotelliin matkatoimiston kautta, vaan ihmiset pystyy itse tsekkaamaan netistä itselleen parhaan majoituksen ja mitä sit ikinä reissus haluukaan tehdä. Vaik mennä, en mä tiedä, posliinikauppaan. Koska matkustaminen on nykyisin niin yleistä, hakee ihmiset nykyään reissuiltaan vähemmän vanhoja turistikliseitä ja enemmän autenttisia kokemuksia ja itsensä kehittämistä. Ei siis ihmekään, että yhä jännempiä hotelli-ideoita syntyy perinteisten pakettimatkojen tilalle. Tästä päästään näihin erikoisiin hotelleihin. Eräs amerikkalainen hotelliketju on toivottanut kaikki eläimet tervetulleiksi, jotka mahtuu sisään hotellin pääovista. Kyseinen ketju on tunnettu siitä, että heillä työskentelee koiria. Kyllä. Koira. Töissä olevan koiran virallinen nimike jokaisessa hotellissa on The Director of Pet Relations. The Director of Pet Relations, okei. Okay. Ketju kertookin, että yleisin kysymys on, mitä maksatte näille koirille? Ja vastaus onkin, että paljon herkkuja ja rapsutuksia. Sitten löytyy kaiken näköisiä farmieläinmajoituksia, joissa voi viettää aikaa possujen ja hevosten kanssa. Ja esimerkiksi yhdessä kenialaisessa hotellissa sä voit aamu- ja iltapäivisin ruokkia kirahveja, jotka kurkottelee ikkunoista syömään. Ympäri maailmaa löytyy myös hulppeita vedenalaisia hotelleja. Mutta mainitsemisen arvoiseksi mä koin nämä. Malediiveillä on hotellihuone, jonka hotelli itse nimitti maailman ensimmäiseksi vedenalaiseksi villaksi. Tää kyseinen villa on kaksikerroksinen ja alempi kerros on noin 5 metrin syvyydessä. Villaa nimitetään hulppeaksi, koska se sisältää 2 makuuhuoneen lisäksi tietenkin oma kuntosalin, oma keittiön, baarin ja nukkumistilat jopa 9 hengelle. Eikä tässä vielä kaikki. Punaisella merellä sijaitsee itseään maailman hulppeimmaksi yöpymiskokemukseksi kutsuva huonepaketti. Huone sijaitsee sukellusveneessä. Kyllä, sukellusveneessä veden alla.
veden syvyyksissä. Tähän kyseiseen pakettiin kuuluu yksityinen hotellihuone tästä sukellusveneestä, sukellusveneajelua Punaisen meren syvyyksissä 24 tunnin ajan sekä henkilökohtainen kokki ja henkilökohtainen palvelija. Hintaa tällä lystillä myös on, nimittäin lähtöhinta tälle paketille on noin 200 000 euroa per yö. Nopeasti laskettuna, mitä viikon yöpyminen olisi noin 1,4 miljoonaa, joo. Et ei siinä, sinne vaan, ne piirtää kello liituu. Kirjoita nyt tai videon jälkeen tohon kommentteihin, mikä on sun mielestä kaikista siistein näistä hotelleista, mitä me tässä videossa ollaan esitelty. Koska seuraavana meillä on tällainen kategoria kuin kummitushotellit. Erityisesti Jenkeissä kummitusbisnes on iso bisnestä. Hotellit, jotka markkinoi itseään kummitushotelleina, jaksaa kiehtoa ihmisiä. Kummitukset pyörii niin vanhoissa arvohotelleissa, kartanoissa ja pienissä bed and breakfast paikoissa. Tällaisista hotelleista on tehty jopa hittileffoja. Myös moni tosi TV-sarja kertoo kummitushotelleista. Jos sä tiedät jonkun leffan, mikä on tehty kummitushotellista, heitä liikää ja kommentoi se leffa tuohon alas. Mun mielestä tää voi olla tosi arveluttava hotellikonsepti, koska esimerkiksi eräs amerikkalaishotelli kertoo, että 30-luvun laman aikana sen katolta tehtiin lukuisia itsemurhia ja näiden ihmisten kummitukset sitten hotellin mukaan vaeltaa sen käytävillä. Mä en koe tätä ihan ehkä eettiseksi markkinointistrategiaksi. Yksi jännä hotelligenre on UFO-teemaiset hotellit. Niitä löytyy ympäri maapalloa. Jopa naapuri Ruotsissa on puumajahotelli keskellä metsää, joka sattuu olemaan lentävän lautasen mallinen. Löytyy avaruusteemaisia kapselihotelleja ja sit ihan superkorneja huoneita, joissa sänky on avaruusalus ja seinät on maalattu avaruudeksi. Suomea markkinoidaan turisteille arktisen luonnon, revontulien, joulupukin ja muumien maana. Kyllä se on vähän huvittavaa, että esimerkiksi helsinkiläisissä turistikaupoissa myydään porontaljoja ja joulukrääsää ympäri vuoden. Kaikki suomalaiset nimeä saaneet hotellitkin tuntuu olevan Lapin mökkiresortteja, erilaisia igluja tai sit ihan lumesta ja jäästä kokonaan tehtyjä taloja. Nää on ilmeisesti sitä Suomea, jota turistit tulee täältä hakemaan. Totta kai monelle just tää meidän puhdas luonto on se juttu. Niin kuin se tuntuu olevan monille suomalaisille kotimaan matkaajillekin. Kuitenkin kasvava turismi myös tuo mukanaan omia varjopuoliaan. Esimerkiksi Lapissa on huomattu reissaajien lisäävän roskia luonnossa. Viime vuonna suomalaiset teki ulkomaille noin 8 miljoonaa vapaa-ajan matkaa. Ja suosituin kohde oli yhä Viro. Kotimaan matkoi suomalaiset teki 38 miljoonaa. Ymmärtäähän sen, sillä ihmiset tykkää totta kai kesäsin käydä esimerkiksi mökillä, mutta talouselämän mukaan matkailun uusi trendi nimenomaan vastuullisuus ympäristön suhteen näkyy erityisesti nuorten pariskuntien viikonloppumatkoissa, joita tehdään yhä enemmän kotimaassa. Mikä on sun lempimatkakohde? Kommentoi tuohon alas ja muista tilaa kanava. Saatiin just tosiaan se 25K täyteen. Olisi ihan huikeet, jos saadaan 26 tonnia heti putkeen. Bam! Mut se oli Jesse. Peace out. Nähdään taas ensi videossa.